Ay. Uy. Uy, guarda, mi tema que. Uy, oh, mi tema que lema. Uy, hurra, ya. Ay, uy, mi tema. Ay, uy, mi tema. No, uy, hurra, uy, wow. Ja nyt täällä on se lehmä. Täällä oli se lehmä. On. Hurja. Joo. Noin. Oi, vau. Niin se meni se lehmä. Siellä. No niin. Oi. Hyvä. Joo. Hyvä poika. Oi, kato miten makee. Kato miten makee. Oi, siellä se on. Noin. Wow. Hieno kolilla. Oi, ja siellä se on. Noin. Wow. Hyvä. Oho, onko sulla semmonen lehmä? No niin, tuu. Oi, täällä se on. Täällä se on. Noin. Oi, siinä. Hurra. Oi, noi. Au, sinne se meni. No, on hieno poika. Vau. Noi. Sitten kuule, mitä sanoo. Katoppas kolilla. Täällä. Ihan superheikuisia nameja. Vau. Tuo. Noi. Oi, miten mahtavia nameja. Vau. Noi. Oh, se hävisi. Täällä se on. Noi.